Susjengin treeneihin ilmestyi yksi uusi valmentajakasvu tänään, Teemu Rannikko. Mitkä sun fiilikset, kun liityt Susjengin valmentajaporukkaan? No totta kai hienot fiilikset, että sai mahdollisuuden tulla tähän mukaan ja hieno joukkue. Pelannut upeita pelejä viime aikoina ja totta kai innoissani. Niin, joukkueessa on vielä jokunen pelaaja, joka sun kanssa on ollut kentällä pelaamassa samaan aikaan, niin mitäs luulet, että ne ottaa sut vastaan valmentajana? Eiköhän ihan hyvin, että hyvin jätkii siinä paljon ja tosiaan monen kanssa Suomi-paita ollut päällä ja seurajoukkueessa pelannut tai sitten seurajoukkueessa vastakkain, että mikäs siinä, että sitten on niitä jotkut ottaa paremmin ja jotkut vähän huonommin ehkä. Ja miten tämä pesti tuli sulle, että mitä kautta tämä sulle tuli vastaan? No, Henkan kanssa tekana alustavasti juteltiin silloin varmaan vuodenvaihteen paikkeilla ja sitten Lassin kanssa monta kertaa tässä kevään aikaa. Käytiin asioita läpi ja mitä se toimenkuva voisi olla ja mitkä ehkä mun intressit ja mitkä mun tulevaisuuden suunnitelmat. Niin. Mutta aika nopeasti sitten saatiin asiat sovittu. Ja kaikki varmaan tuntee sut pelaajana, mitä sä tuot, mutta mitä valmentajana sä tuot tähän Susjengin porukkaan lisää? No nyt varmaan ehkä ainakin semmoisen uuden hahmon tänne, että katsotaan nyt sitten mitä jossain aikavälissä mitä pystyy tuomaan, mutta eihän niin kuin kannata hyvää lähteä pahemmin sorkkimaan ja muuttamaan, mutta et varmaan niin kuin omia näkemyksiä ja sitten yhden valmentajan lisää treeneihin ja sitten ehkä semmoinen tietynlainen kosketus tuohon kaaripelaamisen takamiestä painotteisesti ehkä, mitä aikaisemmin tässä ei ollut. Tai ainakin niin mä toivon. Ja tosiaan tänään alkoi tää kesän viimeinen leiri, se on aika pitkä rupeama tuossa pelejä ja EM-kisat, niin mites joukkoa aitoa seuraat pari viikkoa viettää ja mitä ajetaan sisään? No joo, aika pitkä pätkä tosiaan, että siellä on ne EM-kisat sitten syyskuussa ja sitä ennen pari tärkeää MM-karsintaottelua ja treenimatseja ennen sitä, että tää on pitkä rupeama ja tänään alkoi seuraa kaksi viikkoa, niin tää viikko täällä urheassa ja vähän uusia juttuja, vähän ei nyt ajeta semmoista mitään uutta systeemiä sisään, mutta katsotaan vähän se pieniä asioita eri puolustuksia vastaan ja ensi viikko sitten kisakallios ja sitten loppuviikko ensi viikolla, pahassu sana muuten, loppuviikko ensi viikolla ollaan Tampereella ja siellä pari maaottelua, niin ekaa kertaa sitten päästään pelaamaan taas. Minkälaiset fiiliksi on olla maajoukossa penkillä istumassa? Eikä kentälle et pääse Tampereella. Niin, no sen näkee sitten. Et onhan se varmaan aika ihmeellinen. Toki joskus silloin pelaajanakin taisin tuurata, jos olin loukkaantuneena, niin siinä vähän lähempänä valmentajia. Mutta onhan se nyt erilainen tunne totta kai ja taas sitten yksi iso juttu oman uran aikana.